Origami-kalenteria. Siis mitä kalenteria? Origami-kalenteria. Ahaa, mitäs origami tarkoittaa? Onko se joku mauste, niin kuin vaikka oregano? Se maistuu muuten tosi hyvältä pizzassa. Ei, se on japania ja tarkoittaa paperin taittelua. Se on tosi hauskaa. Okei, entä miksi sä teet juuri kalenteria? Uusi vuosi alkoi jos ja mä aion antaa tän kaverille synttärilahjaksi. Siinäpä hieno idea. Ja tässähän vielä ehtii nauttimaan kalentereista melkein koko vuoden. Ai niin, mä luin ne kysymykset, jotka sä lähetit mulle, ja ne kaikki käsitteli aikaa. Kaikki paitsi yksi, eikö niin? Joo. Mä voin lukea ne nyt tässä. Kiitos. 1. Kuka keksi kalenterit? 2. Miksi toiset käyttää EAA:ta ja JAA:ta, ja toiset EKR:ää ja JKR:ää? 3. Kiertääkö aika ympyrää vai kulkeeko se eteenpäin? Ja vielä viimeinen kysymys. Millainen olisi sun unelmakalenteri? Wow, siinäpäs on hyviä kysymyksiä. Eli kuka keksi kalenterit? Se oli mies nimeltä Dionysius. Hän oli munkki, joka eli 500-luvulla Jeesuksen jälkeen. Hän yritti luoda kalenterin, joka perustui Jeesuksen syntymään. Aika jännä idea siinäkin. Entäs kaikki ne kirjainlyhenteet, niin kuin EAA ja EKR ja... EAA ja EKR tarkoittaa samaa asiaa. EAA tarkoittaa ennen ajanlaskun alkua ja EKR tarkoittaa ennen Kristusta. Entä se JAA sitten ja JKR? Ne merkitsee jälkeen ajanlaskun alun ja jälkeen Kristuksen. Mut mihin ne viittaa? Jeesuksen syntymään. Ai ne molemmat? Joo. Wow. Ja itse asiassa Dionysius oli se, joka keksi ajan jakamisen kahteen osaan, eli aikaan ennen Jeesuksen syntymää ja aikaan sen jälkeen. Hieno idea, mutta miksiköhän sit nykyisin on käytännössä nämä kaksi eri tapaa sanoa sit se sama asia? Jotkut ei halua mainita Jeesuksen, siis Kristuksen, nimeä. Onpas hassua. Vähän niin kuin tarinan päähenkilöä ei mainittaisi ollenkaan. No. Meillä oli vielä viimeinen kysymys sitten ajasta. Miten aika siis kulkee? Raamatussa kerrotaan, että ajalla on alku, keskiosa ja loppu. Se on niin kuin viiva sen sijaan, että se kulkisi ympyrää. Sitten Raamatussa puhutaan myös ikuisuudesta, jolloin ei kulu aikaa ollenkaan. Okei. Tämä on se aika, joka alkaa kuoleman jälkeen. Wow! Ja... sitten se kysymys, joka oli vielä ihan lopussa, se meidän bonus. Millainen olisi sun unelmakalenteri? No varmaan joku, jossa on paljon kissanpentuja ja pinkkejä ja jotain pörröstä. Oi, kuulostaapa sepeltä. Mun unelmakalenterissa vuorostaan olisi paljon kuvia tästä mun hienosta hatusta eri paikoissa. Ai jaa. Kato, tää on nyt valmis. Onko? Hieno. Saisinko mäkin sitten tollasen? Joo, ja mä voin tehdä sellaisen. Kiitos. Ja ajatella, että sä oot tehnyt niin hyvää työtä taas, että ei meidän ole tarvinnut ajatellakaan, että me ei jouduttaisi syömään nämä meidän hatut. Kiitos siitä. Jatketaan muuten sitten ensi kerralla taas uusien kysymysten parissa. Tehdään niin. Hienoa. Heippa. Moikka. E.etsivä. Otamme asiasta selvää. Tai syömme hattumme.